Etsitkö ratkaisua hiustenlähtöön? Oletko koskaan miettinyt, mikä aiheuttaa hiustenlähtöä? Onko syy geeneissä tai muutoksissa, joita tapahtuu hormoneissa tai ruokavaliossa? Monet tuotteet lupaavat estää hiustenlähdön ja kasvattaa uusia hiuksia jo lähteneiden tilalle, mutta ne eivät kuitenkaan toimi. Miksi eivät ne toimi? Katsotaanpa, miksi hiukset ohenevat. Hius on oikeastaan monimutkainen pienelin. Terve hiustuppi kasvaa jatkuvasti ja korjaa itseään. Tämän normaalin toiminnan keskeyttää harmillisen usein DHT-hormoni. Ajan kuluessa hiustupet, joihin DHT vaikuttaa, kutistuvat, kunnes niitä tuskin erottaa paljaalla silmällä. Useimmat tuotteet keskittyvät alentamaan DHT-hormonin määrää, mutta ne vain lykkäävät hiustenlähtöä hetkeksi. Niillä saattaa myös olla vakavia sivuvaikutuksia. On oltava parempikin keino. Tiedemiehet, jotka kehittivät TRX2, menivät tutkimuksissaan olemassa olevia ratkaisuja pidemmälle. He tutkivat asiaa molekyylitasolla. He tutkivat hiustenlähtöön ratkaisevasti vaikuttavia kaliumkanavia, joita muut lääketieteen tutkijat eivät olleet vuosikymmeniin ottaneet huomioon. Kaliumkanavat ovat pieniä proteiineja, joita löytyy hiustupista. Ne säätelevät ravinteiden kulkua kalvon läpi. Hiustenlähdöstä kärsivien miesten ja naisten kaliumkanavat ovat vioittuneet eivätkä toimi enää normaalisti. Tästä johtuen hiustupetkaan eivät toimi kunnolla ja hiukset ohentuvat. Oxfordin yliopiston asiantuntijoiden avulla tiedemiehet tutkivat yli 1000 luonnollista ja teollista yhdistettä ja tekevät hämmästyttävän löydön. Yhdistämällä puhdistettua L-kamitiinia heidän omaan aineenvaihduntaa kiihdyttävään yhdisteeseensä, tutkijat kykenivät uudelleen aktivoimaan kaliumkanavia ja kannustamaan hiusten kasvua molekyylitasolla. Viimeinkin oli keksitty luonnollinen, turvallinen ja tehokas hoitokeino hiusten lähtöön. TRX2-kapselit. Ensimmäinen uusi hoitokeino hiusten lähtöön 30 vuoteen. Sano hyvästit hiusten lähdölle.